jätehuollossa on tosiaan se, että halutaan olla niin huomaamattomia kuin vaan on mahdollista. Joten hyvä toiminnallisuus niille, joita ne käyttää, ja sitten taas tyhjennyksen pitää toimia. Joten tämä nouseva ratkaisu on kyllä ihan loistava valinta tuohon toriympäristöön. Siellä myydään kalaa, on vihanneksia ja on ravintoloja, kahviloita. Se kaikki tuo osan, että siellä on ihmisiä erityyppisillä asioilla ja se on samalla monien ihmisten kohtaamispaikka. Joten se on hirveän tärkeä kaupungin sydän, keskus, tärkeä kaupunkikuvallinen elementti. No joo, kyllähän tämä Turun kauppatori on merkityksellinen paikka ja tämä on arkkitehti suunnitellut, niin haluttiin, että jätteet pysyy niin sanotusti piilossa. Me kilpailutettiin tällainen järjestelmä, meillä oli alustavat arkkitehtikuvat, että millaista me haetaan, eli tämmöistä maan alle sijoitettavaa laitteistoa. Ja tämä on ollut hyvin helppo projekti meille, että me ollaan tehty perustukset valmiiksi ja sitten tämä jätejärjestelmä on tuotu niin sanotusti käyttövalmiina ja nostettu vaan tuonne paikalle. Ja hyvin yksinkertainen meidän tilaajan kannalta. Tämä on ihan loistavaa, että ne on piilossa. Me saadaan torin pinnalle lisää tilaa. Meillä oli aikaisemmin täällä erilliset prässit täällä torin pinnalla ja toimii loistavasti. Kyllä maanalaisia jätesäiliöitä on monenlaisia, että tässä on tietysti erikoisuutena se, että siellä on jätepuristin, kokonainen jätepuristin sijoitettu maan alle. Maan päällä näkyy vain pieni täyttöasti ja maan alle pystytään varastoimaan tässäkin laitteessa, mikä tässä on, niin melkein 120 kuutio puristamatonta jätettä. Normaalistihan esimerkiksi torilla joudutaan tyhjentämään jätekontit niin kuin päivittäin hajuhaittojen takia, on ne sitten tyhjiä tai täysiä, niin tässä ne kuitenkin saavat olla tuolla maan alla viileässä ja tässä ratkaisussa tyhjennetään kerran viikossa. Jos miettii vanhaa eurooppalaista kaupunkia, niin useinhan se jäteauto saattaa tulla esimerkiksi joka päivä jostain tyhjentämään. Niin täällä myös pystytään vähentämään sitä rekkarallia. Että kyllä se on erittäin hyvä ratkaisu ahtaisiin kaupunkipihoihin ja tämmöisiin. Plus sit se, että eihän ne jäteasteet nyt yleensä niin hirveän nättejä käyvät.